Hei kaikille, ei olla nähty nyt muutaman vuoteen, mutta arvatkaa mitä? Mä oon 18 ja tänään me tehdään teille legendaarinen Mikkelin baarien arvosteluvideo. Kävelemässä alkoi eka kertaa. Tää mun ei ole varmaan 3 vuotta kävellyt sinne. Mä oon 20-vuotias. We already smoke like Snoop, so should we drink like him too? Ensimmäinen kohde saavuttu äidin ja Suskin kanssa. Mutteribaari. Hei, mulla oli jotain täällä. Joo, minä tuon kohta pöytään. Miten hyvin sä oot pakuttanut sinne? Paljon onnea, Jiko. Ensimmäinen baari Dan. Asiakaspalvelu 5/5. Naisten vessa 5/5 tää baari. Siis tää saa kuulemma hyvää ruokaakin. Siis jotain saa mukaan hyvää ruokaa. Siis saa kuulemma myös hyvää ruokaakin, mutta me ei ostettu täältä mitään. Ainut miinus oli se, että miesten vessassa vessanpönttö ei pysynyt paikalla. Siis se vähän heilui sinne sun tänne. Muuten hyvä paikka. Tosi hyvä paikka. Jälkipeli. Jälkipelissä ei ehkä eka kertaa lisenä. Eka kertaa laillisesti niin. Jälkipelissä. Jälkipeli. Katsokaa tätä venue, mikä täällä on. Joo, me tehdään YouTube-videoa. Pitäisikö meidän ottaa kannu? Jos maksaa 19 €, niin ei. Puoliksi. Niin, sitä meiltä on paljon juomista. Pitäis suostua molemmille omaa. Joo, sen jälkeen me lähdetään baarissa ainakaan kävellä. Sinne meni se YouTube-video. Muut vaikuttaa. Sun puhelin on paskassa. Eikö mä yritin jo kaikkea toimi? Onks täällä mitään synttärispessui? Jälkipelissä ainakin mikä se on? Asiakaspalvelu ihan nappaa. Asiakaspalvelu on 5/5. Mun pitäis ottaa toi ovi sit soksikkas. Not for the taste, for the plot, babe. Base my bank account gonna be dry as hell after this night. Kela sponsoroi meitä. Onko? You're a mastermind, girl. Kuvatkaa tää kaikki juurvetta ja starat, eli me. Completely night. Shout out to the bartender. This drink is called obviously toxic. This drink is called Show Me Your Millions. Meillä on pikkuinen ongelma ATM. Me ollaan vähän Drunk as hell. vielä tää on eka baari. Tää on toka baari. baari. Tää on toka baari ja me ollaan jo vähän liikaa Coco Bananas right now. Maista meidän juomia. Mut siis ongelma on se, että ei kannata mennä turhiin baareihin, missä me ei käydä tänään, koska missä me käydään tänään on the only bars that you should go to, obviously. Siis joo, tää on se review. Jos te ootte tulossa Mikkeliin käymään, niin nää on ne baarit, missä pitää käydä. Täälläkin vähän pönttö heilu, mutta täällä oli automaattiset käsikuivajat. Eli plussaa siitä. Jälkipeli done. Kaikki paikat, mitkä antaa mulle ilmaisen juoman, niin saa automaattisesti 5/5. You loved everything about it. Ne juomat oli chef's kiss. Do you got anything to say? Menkää jälkipeliin, se on tää lopputunnelma. Anyways, tässä on meidän Uberi Domi. This is our Uber driver. En mä tiedä, moikka. Tää vitun äijä, joka ajaa tätä autoa ja tuo mulle pastasalaattia. Se kannattaa ehdottomasti tilata semmonen juoma, kun saatana voittaa. Eikä isompi olutvalikoima, taitaa olla Mikkelin suurimpia. Noho. Elikkä Domissa on Mikkelin suurimpia olutvalikoimia. Jos otetaan pullotuotteet, niin niillä on eniten vaihtoehtoja. No mikä on halvin, mitä täältä saa? 2 desiä euroa maksaa, pitää luntata, 3,60 €. Sotti, eli siihen tulee vaniljalikööri. Mikä on sun mielipide mun haircut? Mikä on sun mielipide mun hiuksiin tässä kuvassa? Niin sanot, että kyllä ulkonäöllisesti ihan on tunnistettavissa. Eikö tässä meidän pottapäämalli tossa? No vähän pottapää on. 7-luokalla. Olis te jollain synttäri? Mulla. Haluattis juoda yhden saatanan voiton? No halutaanhan me. Tarinajuoma, mutta siitä tarinastaan katsoi jo 20 vuotta, kun sitä juotiin. No kertokaa meiltä tää tarina. Niin. Joku halusi tilata baarissa tai omituista, ei suinkaan täällä, vai jossain muualle baari, kun sit oli tehnyt jotain aika pahaa. Ja ainut, joka voittaa, on saatana tai jotain. Jos tulee paha olo, niin pitää asua vessanpönttöön. Joo. Jos kynsiliima ois maku.
Vai mitä? Ensimmäinen baari, mikä ei antanut automaattisesti ilmaisia juomia, mutta joku generous man antoi silti. Älkää juoko saatanan voittoa tyhjään mahaan. Ennen kuin se edelleen porisee mun sisällä ja haluaa tulla ylös. Se on vaan vittu rommia ja eginiä sekasi ja tapaskoa. Joo, tähän mennessä paras terassi. Täällä on tämmönen hieno artsi vesiputous. Täällä on ne teille. Kato, taas kävi näin. Näyttäisikö vasta naturally? Eko tanssi sun 2 synttäreillä. No mä vesipä liikkuu hirveästi täällä oksana. Hetki siitä kun käytiin domissa. Nyt päästä Memory Dream. Kauppa kiinni ja kaikkea. Wow, toi on kirjasti vittu neonkeltaista. Mun lempi väri. Kun sä oot Dantonkaan, niin lähdetään kävellä Burger Kingiin, et sä saat... Ootte kuullut auki? Häh? Kyllä mä uskon, että se olisi auki vielä. Ei, se on vittu kiinni kanssa. Mistä vittu oikeesti saatte ruokaa? Eikö mä en pysty kävellä aateella? Joo, se on it's fine. Keskusbaari. Millaistakohan täällä on? Paljon onnea vaan sankari. Mikä sankari? Sankari. Sinä. Kiitos. Ja kauan sul kestää? Hei Osku, kauan sulla menee, että sä viet meidät ABC? 5 minuuttia. Shotit. Shotit. Mä tarjoan nyt sulle sankarille. Oho. Kiitos. Asiakaspalvelu 5/5. 5/5. Satu on keskusbaarin paras baarimikko. Testissä tonnikala pastasalaatti. Testis voi maistua. Meidän seuraava Uber Drive tuli tänne, joka vie meidät ABClle. Uber Java. Uber Java. Yksi vape down. Mä kadotin mun vapen äskeiseen baariin. Seuraavana on the list Wilhelm Public House. Taksamykki. Konnichiwa. Se vittu kiitos, vai onks terve? Me ollaan nyt Wilhelmissä. Mä sain mun -30 kaljan. Ja täällä on mun ruuat venaamassa mua. Hello. Kuuluuko kukaan? Kiitos. Estetiikasta baari saa 5/5. When we tasted it, it is tasting like divine heaven. It is like divine. Kato tätä väri. Kato tätä vibe. Look at the vibe. Tää oli mun lempivitun väri lapsena. A sign. A sign from God. God. I don't care which one. Today we're singing Sirpa. Ihan sama mikä jumala tätä kattoo, niin me kyllä lauletaan tänään Sirpa. Hey God. Ei, kalja testis. Ihan hyvää kaljaa. But I love it. But I love it. Nyt me mennään karaoke-iltaan. Sanotaan niille, että meidän aika on... Vittu onpa pehmeä tuoli. Everyone gonna be like this. You better tell them. Milloin täällä pääsee synttärisankari laulamaan? Kirjoita Sirpa, Arttu Viskari. Mikä on? Sirpa, Arttu. Joo. Joka päivä ja joka ikinen yö. Sä öisin pakastaa, töitäkin haettiin. Sä yksin rukoiliin, ensin tuoksu tarttui vaatteisiin. Joku siis saatana koditon, kun tarpeeksi sekaisin päästään. Mä rakastan. Kohtasin jääkarhu. Mun morsiaan. Se on taskussani ollut koko elämäni. Alki viidakkoon. Mikkoja, anna mikkoja. Body rock.
On varmaan 3. baari, mistä on vahingossa lähtenyt Lassi mukaan. Anyways, Las Palmasiin. Ei ehkä oo mikään maailman uusin tuttu, mutta uusi tuttu silti. Sweet Caroline! What's the cheapest drink you got? The cheapest. I just turned 18 tonight. Tonight! That's why we are making a YouTube video. Tonight! Swag Digger from the dictionary. He's famous. The first part not to give us free drinks. 5,40. Tässä on Wilhelm drinkki. PS Valmas drinkki. Mitä muuta se on niinku baarit menee kiinni? Joo, tän jälkeen mulle sanottiin, että mä saan porttikello, jos mä terästän vielä mun juomia, niin en ehkä suosittelis. On kyllä kirtsakkaa ja hyvää. That's my little brother up there. Joo, joku huoro valopilkku vaan haluu häätää meidän. Hei, nyt testataan Palmasin vessaa. Ei. Pilkku löi meitä nyt vittuun. Me ollaan nyt menossa jatkoille.